Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat. Voittoputkessa oleva Ässät palaa viikonloppuna tositoimiin. Vastaan asettuu kaksi joukkuetta sarjan kärkipäästä. Perjantaina pelataan Ilveksen vieraana Hakametsässä ja lauantaina kotona vastaan asettuu Oulun Kärpät. Perjantain vastustajassa Ilveksessä on ollut ässien tapaan pelaajaliikennettä. NHL:ään lähteneet pelaajat ovat isoja menetyksiä, mutta joukkue hankki korvaajiksi Matias Myttysen, Teemu Väyrysen ja Erik Aution. Ässät lähtee viikonloppuun kahden ottelun voittoputkessa. Uusista pelaajista Joe Morrow on karanteenissa, mutta maalivahti Atte Tolvanen on edustuskelpoinen ja hän harjoitteli torstaina joukkueen mukana. Ässien maalilla voiton KK:sta torjunut Tolvanen jatkaa seurassa ja seuraavaksi luvassa onkin katsaus Ässien maalivahtiosastolle valmentaja Jaakko Rosendalin kanssa. Niin, Ässien maalivahtivalmentaja Jaakko Rosendal, uusi vanha pelaaja Atte Tolvanen liittyy Ässien harjoitusryhmään ja joukkueeseen. Minkälaisia tunnelmia tutun pelaajan palaaminen takaisin organisaatioon herättää? Tietysti sellaisia muistoja sieltä, että mitä hänellä oli työkalupakissa silloin 2011 vuonna, kun tuli A-nuoriin, niin mitä silloin oli ja millaista pelaaminen ja harjoittelu ja kaikki se yleisilmapiiri hänen suhteen oli. Ja niitä eilen, kun hän lähti tänne ajaa ja asiat varmistui, niin soiteltiin vielä. Niin kyllä se semmoinen ammattimaisuus näkyy selkeästi, että jokaiseen harjoitukseen keskitytään paremmin ja saadaan enemmän irti ja sitten ne pelit tulee sen kautta. Mutta hyviä tunnelmia on kyllä hänessä, niin kuin näkyy ne vuodet, mitä on siellä pelejä ja harjoittelua takana, niin näkyy positiivisessa mielessä. Teillä tosiaan yhteistä historiaa Ässistä vuosilta 2011-2013 Ässien A-nuorista. Kuinka kuvailisit sitä yhteistyötä, mitä silloin teitte? No, hän pelasi paljon ja tosiaan, niin kuin sanoin äsken, niin ehkä se harjoittelu, mikä silloin oli, niin jouduttiin menemään jonkun verran sen pelaamisen ehdoilla, niin nyt sitten taas niin kuntotaso ja kaiken parantumisen myötä, niin saadaan aika paljon sitä joka päivä ottaa enemmän irti, että se on nyt selvä homma. Ja ei mitään, se homma, mikä tässä nyt on tietysti, niin liikkuvaa junaa tietyllä tapaa tulee, kävi tässä jo aikaisempaa yhden peli pelaamassa, mutta liikkuvaa junaa ja nopealla aikataululla pitää päästä hyvin rytmiin kiinni. Niin, tosiaan hän tuli erittäinkin nopealla aikataululla tuohon KK-otteluun ja nyt sitten kuukauden mittaisella lainasopimuksella Ässien maalivahtiosastolla. Miten maalivahtivalmentajan näkökulmasta näet, kuinka voit auttaa häntä sisälle joukkueeseen? No, totta kai niin kuin kaikkien muidenkin maalivahtien kanssa niin helpottaa siinä, että tietää mitä tapahtuu seuraavaksi. Eli tavallaan ne joukkueen kaikki raamit, millaisilla aikatauluilla harjoitellaan ja lähdetään ja missä syödään. Sellaiset perusjutut, mitkä pitää tietää, niin ensinnäkin ne on purkissa ja sen jälkeen niin kun tuo joukkueen arvomaailman läpikäyminen, että mitä tuo joukkue, se on kuitenkin se tärkein homma. Niin niiden läpikäyminen ja sitten on pelin suhteen, mitä haluaa nähdä hänen pelaamisessaan joka ainoa minuutti ja sekunti kun ollaan, mutta se lähtee ihan siitä perusarjen ymmärtämisestä, mitä tässä niin kun toi muu ryhmä on elänyt vähän pidempään ja niin kun tässä pelaajia tulee tai lähtee, niin yhtä lailla niin maalivahdin kuin pelaajan pitää siihen sopeutua, nimenomaan mitä se joukkue tekee ja sitten sitä kautta se homma helpottuu. Kuinka paljon sellaisia pelillisiä yksityiskohtia käydään tässä sopeutumisprosessissa lävitse, eli esimerkiksi alivoimapelaaminen, sen yksityiskohdat tai vaikka ihan yksinkertainen rännikiekon katkaisu, kuinka paljon semmoisia asioita käytte läpi? Ne asiat käydään, ne on nimenomaan sellaisia, mä tykkään, että ne on niin kuin asenteellisia juttuja, ne ei ole semmoisia, että jos niitä menee sorkkiin, niin peli sekoo, vaan se on enemmän sitä päättäväisyyttä, päätöksentekoa ja niitä asioita mun mielestäni pitää vaatia halusta alkaen. Ja sitten jos puhutaan teknisistä jutuista, niin niitä voidaan sitten miettiä, jos pitää fiksata, mutta pyörää ei todellakaan keksitä uudelleen. Mut
mutta tarkka on siitä, että ne tietyt aktiivisuuden elementit näkyy siinä pelaamisessa ja nimenomaan sen joukkueen ehdoilla. No siitä on useita vuosia, kun teitte yhteistyötä viimeksi ja sen jälkeen Atte on pelannut Pohjois-Amerikassa ja Pelikanssissa nyt viimeiseksi, niin kuinka luonnehtisit, että hän on tässä vuosien varrella muuttunut? No tekniikassa näkyy selkeästi semmoinen 1,5 vuotta, mitä hän on Lahdessa ollut, niin kyllä mä siellä näen tiettyjä asioita, mitkä on vähän muovaantunut, mutta niin kuin hänen kanssa puhuttiin, niin se henkinen puoli on ottanut isoimman stepin, että nyt jos mietti tämän KK-pelin pelaamista, miten pystyttiin valmistautumaan, nopea aikataulu oli siinä ja käymään ennen peliä asioita vielä läpi aika tarkkaan, niin ehkä silloin nuorempana se ei ollut ihan mahdollista, että hän oli kyllä tosi kova keskittyä ja se prosessi alkoi edellisen päivän aikana ja meni itselläkin silleen monta kertaa, että mitäs tästä tulee, että huomenna pelataan ja pikkasen oli niin kuin ajatus jo siellä, eli se näkee, että hän on ollut siellä Pohjois-Amerikassa ja tullut jotain AHL-pelejä nopeankin aikataulun kautta, niin se valmistautuminen ei vaadi niin montaa yksityiskohtaa, ja se on tärkeää niin kuin pitkässä juoksussa totta kai, että se kuormittaa mahdollisimman vähän. No jos mietitään maalivahtiosastoa kokonaisuutena, niin yksi mielenkiintoinen asia on Linus Söderströmin paluuaikataulu. Mitä tässä kohtaa voit sanoa siitä, ja kuinka tämä kuntoutus on hänen osaltaan viime viikkoina sujunut? Joo, hyvin on lähtenyt nyt jääharjoittelu käyntiin ja ollaan joukkojen mukana ollut tämä viikko. Muutamia harjoitteita ollaan jouduttu blokkaan sieltä ja nyt Valli antaa fysio-osastolta lupaa koko ajan tehdä enemmän ja enemmän. Ja maanantaista alkaa hän on sitten 100% joukkojen mukana ja vahvuudessa. Ja harjoittelu sinällään niin steppi stepiltä on haettu vaikeammaksi ja lisää sit kulutusta koiville ja ollaan niinku tavallaan päästy semmoiselle hyvällä järjestelmällisyydellä siinä eteenpäin. Että on aina tullut uskallus tehdä pikkasen kovempaa ja pikkasen haastavampia juttuja. Ja tämä viikko ollaan keskitytty hyvin paljon alivoimapelaamiseen ja se on sellainen niinku viimeinen juttu, missä tietysti niinku näkee, että kaikki on kunnossa ja aistit hereillä, niin erittäin positiivinen hänen suhteen tällä hetkellä. Onko tämä loukkaantuminen mahdollistanut sen, että on haettu jotakin erityisiä painopistealueita, mitä sitten hänen kanssaan on pyritty kehittämään? Totta kai hän on päässyt nyt fysiikkaa harjoittelemaan fysiotiimin johdolle, mutta siinä on ollut sellaisia, sanotaanko, torjumiseen liittyviä asioita, jos ajattelee, niin ihan toistomääriä, joilla on pystytty nostamaan todella paljon ja sitä, sanotaanko, harjoittelun pituutta nostaa myöskin, että loppukausi tulee kuitenkin olemaan erittäin tiivis ja siinä kohtaa sitten ei enää ihan hirveästi hinkata mitään pikkujuttua, vaan sitten pitää vaan pystyä pelaamaan. Niin, se on varmasti äärimmäisen arvokasta, että Linus saadaan nyt mukaan hieman ennen kuin tämä kaikista kiivain peliruuhka käynnistyy. Kuinka maalivahtiosastolla valmennat maalivahteja siihen, että pelitahti tulee olemaan erittäin kiivas? Kuinka siihen voi etukäteen valmistautua? Totta kai se tulee sitten senkin kautta, että meillä on nyt Atte Tolvanen tuossa, niin antaa sen hapen, että meillä on aina 2 tervettä maalivahtia mukana. Ja sitten kuitenkin, niin kun puhutaan, pelit kovenee, niin pitää meidän pystyä sitten kehittämään sitä maalivahtipeliä, että se ei mene vaan niin kuin mainittu, että pitää pystyä pelaamaan, mutta se pitää pystyä myöskin fiksaamaan, jos jotain tulee. Ja nyt me päästään sitten jakamaan kuormaa myöskin, että se on meillä semmoinen positiivinen asia, mikä tämän kuorman edessä on pakko olla. Ässien yksi viime aikojen iso teema on ollut puolustuspelaaminen, ja miten se on mielestäsi onnistunut maalivahtipelin näkökulmasta? Joo, me ollaan, tuossa kun tuli pitkä pelitauko, niin harjoittelu tehty tosi monipuoliseksi joukkuereeneissä ja siellä on kamppailuja ja se intensiteetin määrä on ollut tosi korkea ja sitä kautta myöskin niin kuin kamppailut ja sellainen, sanotaanko, että tehtävät, mitkä on tiettyjen pelaajien se viisikon tehtävät ja itse olen pyrkinyt siihen, että mä rohkaisen maalivahteja hoitaa se oman leiviskäs ja luottamaan enemmän siihen. Karkeana esimerkkinä, että puolustaja pelaa sen takatolpa, jollei, niin me ehditään sinne, mutta selkeästi semmoista itsekkyyttä,
hoitaa oma homma ja luottaa siihen, että puolustaja esimerkiksi hoitaa oma homma. Ja sitä kautta niin kuin päästään eroon sellaisista jutuista, että tulee maaleja, jotka on vähän 50-50, että onko tavallaan pelaajamaali tai molarimaali. Että jos me lähdetään sellaisia miettimään jatkuvaa syötöllä, niin sitä alkaa ropisee. Nyt niin kuin semmoinen selkeä itsekkyys torjuu kiekkoon, niin on ollut harjoituksissa ja peleissä parempaa. No noita asioita sitten mietitään ja testataan todenteolla viikonloppuna, kun vastaan asettuu perjantaina vieraskentällä Ilves ja kotona sitten lauantaina Kärpät. Minkälaista ottelua perjantaina Ässien valmennusjohto odottaa? Tietysti hyvä jatkumoa tuolle KK-pelille, että on tulossa kaksi joukkuetta, mitkä on vähän samantyyppisiä, luisteluvoimaisia ja nopeita, iskeä ja kamppailee mailalla. Tällaisia tämän päivän joukkueita ja kyllä se meillä on selkeästi se homma, että me saadaan lähdöt ja se hyökkäyksen päättäminen sellaiseksi, että me ollaan jatkuvaa syötöllä sen pelin päällä, niin se on meille ajaa. Molemmissa joukkueissa on, ei nyt sanota, että poikkeuksellista, mutta kuitenkin huomattavaa yksilötaitoa. Kuinka sitä huomioidaan maalivahdin näkökulmasta? Joo, tietysti niin kuin sanoin, että he on vauhdikas joukkue, mutta se näkyy ennen kaikkea riistojen jälkeen. Tulee nopeita toimituksia ja kiekolliset on hereillä niihin. Ja se on sellaista niin kuin pääkoppa-asiaa, että valmistetaan itsemme siihen, että asiat tapahtuu nopeita. Sitä kautta se saadaan se peli rullaa niin kuin joka osa-alueella tasaiseen hyvin. Näissä merkeissä siis Ässät valmistautuu kohti viikonlopun kovia otteluita. Kiitoksia haastattelusta Jaakko Rosendahl, erittäin paljon tsemppiä koko joukkueelle. Kiitos paljon. Otteluennakon tarjoaa OSHI-urheilujuomat.